Täällä Ranskan kolmanneksi suurimmassa kaupungissa Lyonissa toimii energia-alan yritys, jonka nimi on Malheureusement Non. Se on toiminut jo yli 20 vuotta, mutta ei ole saanut suurimpien pelureiden kokoista markkina-asemaa. Yrityksen on perustanut lyonilainen Jean-Claude Bazire. Malheureusement Nonissa päätökset tehdään ylhäällä. Yhtiössä työskentelee 300 työntekijää ja johtoryhmässä on 9 jäsentä. Suurin osa johtoryhmäläisistä on tehnyt firmassa pitkän uran. He kokoontuvat säännöllisesti joka toinen viikko ja heidän kokouksillaan on tapana noudattaa aina samaa kaavaa. Yhtiön toimintatavat ovat pysyneet vuosia samanlaisina, eikä sen strategia ole juurikaan uudistunut. Sen markkinaosuus on viime vuosina osoittanut pienenemisen merkkejä, kun markkinoiden mielenkiinto uusia älykkäitä ratkaisuja kohtaan on kasvanut. Yhtiö hyödyntää uusiutuvia energiamuotoja, mutta heidän uudet tutkimus- ja tuotekehitysohjelmansa eivät ole johtaneet muutoksiin. Työntekijät Malheureusement Nonissa vaihtuvat jonkin verran. Joillakin käytävillä ideoidaan uusia ratkaisuja ja palveluita, mutta nämä jäävät yleensä tärkeissä kokouksissa kuulematta. Yhtiössä on määritellyt prosessit, joiden mukaan toimitaan, ja työntekijöillä on selvät ohjeet työtehtäviensä hoitamiseksi. Kokouksiin kutsutaan ne, joita niissä tarvitaan. Toisella puolen Lyonia sijaitsee Pourquoi Pas-nimisen yrityksen pääkonttori. Pourquoi Pas on suuri ympäristöpalveluiden tuottaja ja heidän toiminta-alueensa kattaa useita Ranskan alueita. Yritys on 3 vuotena peräkkäin päässyt ranskalaisen laatualan julkaisun Innovaattorit-listalle. He ovat kyenneet uudistamaan palveluitaan siten, että heidän asiakkaillaan on mahdollisuus toimia huomattavasti ympäristöystävällisemmin. Pourquoi Pasin organisaatio on lähtökohtaisesti ylhäältä päin johdettu ja heilläkin on määritellyt prosessit, joiden mukaan toimitaan. Vuodesta 2015 lähtien heillä on ollut innovaatioprosessi, jolla hyödynnetään yksiköiden kykyä tuottaa uudenlaisia toimintatapoja ja ratkaisuja. Innovaatioprosessista vastaa Elodie Duchamp, joka käy laatualan tapahtumissa ja joka on aktiivisesti tuonut firmaan innovaatiokulttuuria. Heidän innovaatioprosessinsa toimii siten, että henkilöstö saa käyttää tietyn verran aikaa kvartaalissa erilaisten ideoiden kehittelemiseen. Näistä sitten koko henkilöstö äänestää parhaat ideat. Kunkin liiketoimintayksikön johto valitsee parhaaksi äänestetyistä ideoista ne, jotka ovat realistisimpia ja strategian mukaisia. Johto myöntää valittujen ideoiden pilotoinnille budjetin. Menestyneet pilotit viedään strategiaryhmän käsiteltäviksi. Viime kädessä uusien palveluiden lanseeraaminen on yhtiön johtoryhmän päätös. Lyonin eteläisemmässä kaupungin osassa Confluenceissa toimii digitaalisiin palveluihin keskittyvä keskikokoinen monialayritys. Sen nimi on Oui Absolument. Heidän suosituin palvelunsa tarjoaa hoiva-alan työntekijöille, opiskelijoille ja tavallisille kansalaisille mahdollisuuden hyödyntää joustavasti toistensa työsuoritteita ja välineitä ja palkita näistä. Tämä on osoittautunut kovin hyödylliseksi, sillä esimerkiksi monen henkilökohtaista avustajaa tarvitsevan ihmisen arki on täynnä jatkuvaa aikataulujen sopimista ja pyörittelyä. Palvelun ovat kehittäneet Oui Absolumentin työntekijät oma-aloitteisesti. Budjettia ei ole ollut, eikä firmalla ole keskitettyä strategiaa. Työntekijät saavat keskittyä siihen, mikä heille on tärkeää. Yhteinen periaate on, että asiakkaita ja kaikkia muitakin palvellaan kuin omia perheenjäseniä. Firmalla on mahdollisuus kokeilla ja kehittää uudenlaisia palveluita, koska he ovat hyvin joustavia. Uudet palvelut kehitetään alusta asti läheisessä yhteistyössä tulevien asiakkaiden kanssa. Henkilöstökulut elävät tilanteen mukaan, sillä työntekijöillä ei ole kiinteää palkkaa, vaan firman tulos jaetaan siten kuin henkilöstö itse päättää. Välillä palkkaa siis tulee enemmän, välillä vähemmän. Osalle työntekijöistä raha ei ole niin tärkeää, sillä he keskittyvät merkitykselliseen elämään. Joillekin työntekijöille raha on tärkeämpää kuin muille.
Heidän tehtävänsä on laatia oma toiminta- ja palkkiomallinsa, jonka henkilöstö yhdessä hyväksyy tai hylkää. Oui Absolumentissa on myös johtajia. He keskittyvät työntekijöiden ammattitaidon ja henkisen kasvun tukemiseen. Heistä eräs, Stephanie nimeltään, kertoi taannoin haastattelussa, että yritysten innovaatioprosessit ovat hänen näkemyksensä mukaan pyrkimyksiä korjata organisaation toiminnassa olevia perustavanlaatuisia vikoja. Hän sanoi, että ihminen on luonteeltaan utelias ja ratkaisuja tuottava olento ja että menestyksen salaisuus on inhimillisyyden tukeminen. Hän kertoi, että Oui Absolumentissa kaikki haluavat elää täyttä elämää. Siinä oli tarina 3 erilaisesta innovaatiokulttuurista. Ja nyt kun ollaan täällä Ranskan Lyonissa, niin mä haluaisin samalla vähän esitellä tätä kaupunkia. Me ollaan tällä hetkellä täällä etelässä. Tämän kaupungin osan nimi on Confluence. Ihan niin kuin tuossa äskeisessä tarinassa itse asiassa. Ja confluence tarkoittaa ranskan kielessä tällaista niin kuin 2 virtauksen yhtymäkohtaa. Ja tämän paikan nimi on Confluence sen takia, että tämän kaupungin läpi kulkee 2 jokea. Toinen on Son ja toinen on Rhône. Ja ne yhtyy toisiinsa täällä kaupungin eteläosassa ja tätä kohtaa, missä ne yhtyy, sanotaan nimellä Confluence. Ja tämä kaupunginosa on sellainen kokeellinen, moderni kaupunginosa. Tämä on entinen satama- ja teollisuusalue, joka on tuossa vuosituhannen vaihteessa muutettu tällaiseksi kokeelliseksi kaupunkimaantieteen projektiksi. Tässä niin kuin yhdistetään urbaanin elämän tarpeita ja ympäristötietoisuutta ja niin kuin yhteyttä ympäristöön toisiinsa. Täällä on paljon hyvin uudenaikaisia ja kokeellisia niin kuin asuin- ja liiketoimintapaikkoja. Ja siihen yhdistyy vaikkapa sitten kaupunkimaanviljelyä esimerkiksi. Tämä rakennus tässä taustalla on Musée de Confluence, eli tällainen museo, missä on näkyvillä muun muassa dinosauruksen luurankoja. Tällainen paikka. Sitten mä näytän pari muuta mielenkiintoista paikkaa Lyonista. Lyonissa on itse asiassa tehty maailman ensimmäinen elokuvaus. Lumierin veljeksillä oli tässä tällainen tehdas, missä ne valmisti valokuvaukseen liittyviä tarvikkeita. Ja ne kehitti sellaisen, oliko se nimi nyt cinematografi, sellaisen laitteen, missä voi ottaa monta kertaa sekunnissa kuvia. Ja ne teki maailman ensimmäisen sellaisen pienen elokuvan tässä. Niillä oli se cinematografi tässä kohtaa ja ne kuvasi sillä tonne päin. Tossa oli niiden tehtaan sisäänkäynti ja ne kuvasi sitä, kun työpäivän päätteeksi työntekijät tuli sieltä ulos. Nyt itse asiassa jos katsoo lähemmin, niin tuossa on tollainen lasinen niinku kuva, alkuperäiskuva siitä niiden ensimmäisestä kuvauksesta. En tiedä näkyykö se nyt kamerassa hyvin, mutta tässä se kuitenkin kuvattiin. Sen elokuvan nimeksi tuli Sortie d'usine, eli se tarkoittaa ihan vaan niiden työntekijöiden niinku poistumista työpäivän päätteeksi. Katsotaan, tuossa on niiden veljesten koti. Käydään katsomassa sitä. Tässä. Heidän kotinsa oli kyllä varsin pramea. Siitä voi kyllä päätellä, että he olivat varsin menestyneitä liikemiehiä. Mä näytän sitten vielä jotain hauskaa Lyonista. Lyonissa on tällainen hillopuoti, jonka nimi on La Chambre en Confiture, eli hillohuone. Mennään katsomaan. Bonjour. Bonjour. Kuten näkyy, tässä on aika iso kokoelma kaikenlaisia hilloja. Siis vaikka mitä. Tässä on viikunahilloa, tällaista missä on ananasta, kookosta ja vihreitä sitruunaa, päärynää ja vaniljaa. Ja kaikissa on testerit, näitä voi maistella tästä. Nektariinihilloa, mitäs tää on, vadelma champagnehilloa, vadelma passionhedelmä ja sitten näillä on myös hunajia. Täällä on esimerkiksi
akaasiahunajaa ja laventelihunajaa. Ja mun täytyy muuten sanoa, että tää on parasta laventelihunajaa, mitä mä oon missään maistanut. Tää on ihan poikkeuksellista. Se on sen miedon valkohommejuuston päällä todella hyvää. Ja mitäs sitten tässä on no nämä on tuoksukynttilöitä näköjään. Ja sitten on tällaisia vähän ruokasampia. Tässä on vihreistä oliiveista ja mantelista tehtyä, ei varmaan voi sanoa hilloa, mutta pyreetä ehkä. Viikunaa, saksanpähkinää ja konjakkia. Mitäkään, mä en itse asiassa osaa suomentaa näitä kaikkia, mutta esimerkiksi tuolla on sipulia, viinirypälettä ja sitrushedelmää. Siis tällaisia niin kuin suolaisen ruoan kanssa sopivia, enemmän tai vähemmän makeita pyreitä. Kysytään myyjältä, mitkä tässä on suosituimpia tuotteita. Excusez-moi. Oui. Est-ce que vous pourriez dire quelles sont les confitures plus populaires chez vous? Alors, nous allons avoir la framboise au champagne. C'est un parfum vraiment emblématique de la maison. Donc c'est vraiment une texture incroyable, délicieuse. Et le deuxième parfum qu'on vend beaucoup, ça va être Mangue Passion Vanille. Donc c'est vraiment très exotique, acidulé et sucré. Voilà, c'est nos deux parfums qu'on vend le plus ici à Lyon. Est-ce que vous pouvez indiquer la seconde? La deuxième. La deuxième, oui, bien sûr. Alors, il me reste plus beaucoup de pot parce qu'il y a beaucoup de succès. Il me reste juste un pot juste ici. Il est bien caché. Hein. C'est le dernier. Oui, c'est ça. Ok. Je fais la traduction. D'accord. Eli suosituimmat maut on tällainen, missä on mangoa, passionhedelmää ja vaniljaa. Ja se on niin suosittu, että sitä on vain yksi kappale jäljellä. Ja sitten toinen oli sellainen, missä oli vadelmaa ja champagnea. Eli tämä itse asiassa, mitä mä satuinkin osoittamaan tuossa. Toutes les confitures sont faites donc production vôtre. Oui, c'est ça. Donc c'est fabrication française. Notre atelier se trouve dans la Somme, donc dans le nord de la France, et tout est fabriqué de manière artisanale. Donc on a vraiment une très grosse sélection de fruits. On va chez des agriculteurs qui font une agriculture raisonnée. Donc les fruits sont vraiment cueillis mûrs et sont pas traités. Et après, on est quand même sur des recettes relativement simples, fabrication comme nos grands-mères quand elles fabriquaient des confitures. Juste des fruits, du sucre et de la pectine. C'est super. Eli kyllä heidän kaikki hillot tehdään itse Pohjois-Ranskassa käsityöläisperinteitä kunnioittaen ihan isoäidin tapaan. Ei mitään lisäaineita, ainoastaan hedelmää ja pektiiniä. Merci. Merci à vous. Et on revient acheter. Avec plaisir, avec plaisir. Au revoir. Au revoir. Siinä oli tämänkertainen tutustumiskierros Lyonissa.